haastattelussa Jannika B. Te olette esiintymässä Salpurin kisoissa. Millä mielin olette esiintymässä täällä? Samoin mielin kuin kaikki muutkin esiintymiset, eli oikein hyvällä. Kuinka paljon seuraat talviurheilua? No, täytyy myöntää kyllä, että aika vähän. En kovinkaan paljon kyllä seuraa. Että kyllähän tietenkin nyt olympialaisia tuli seurattua ja näin, mutta että ei kyllä muuten hirveästi. Onko sinulla henkilökohtaisia muistoja talviurheilusta? No, ensimmäisenä tulee mieleen oma talviurheilu, kun menin Rukalla Somba hissiin ja oli pääsiäinen. Mä olin pukeutunut trulliksi. Sitten mä kaaduin siinä hississä. Sitten mä nousin ylös, niin se sombahissi tuli suoraan mua naamaan. Niin mulla on etuhampaas, niin siitä lähti puolet pois. Harrastat sä jotain talviurheilua itse? No, mä sain sukset joulupukilta, joten tänä vuonna olen hiihtänyt ja sitten mä myös laskettelen lumilautaille. Mitä on sitten sun lempparilaji, talviurheilulaji, tää lumilautailu? No, se on varmaan, sanotaanko, ehkä semmonen läheisin sydäntä. Okei. Millä mallilla on tää sun tuleva toinen studioalbumi? Sehän on tehtaalla kovasti, siellä painokoneet höyryää, niin se on siellä valmiina ja kohta se tulee sitten ilmestyy maaliskuun 28. päivä.